Ja tässä videossa mä näytän vähän mitä niinkun meikkejä ja skincare-tuotteita mulla on. Eli sitä on täällä. No niin, aloitetaan. No, ekana mulla on mun Snailin toner. Joo, ja mä siis arvostelen nää. Tää on siis ollut tosi hyvä. Tää on ollut mulla 4 kuukautta. Ja tää on tosi hyvä. Tää on 4,5/5. Tässä on sellainen miinus, että niinku, tää on tosi tahmeeta tai silleen. Tästä tulee tosi tahmea iho. Sitten tää. Ja tää on normaalista. Tää on 6,90. Tää on hyvä. Tää on ollut mulla 2 kuukautta tai 1,5 tai 1. En mä tiedä. No, mutta tääkin on tosi hyvä. Tää on 4/5. Tää on silleen, että tää on niinku tällaista clean. Kattokaa. Tää on niinku rasvaa, mutta on tollasta. Ja sitten on tällaista. Kattokaa. Tää on tällaista, tää rupee valua. Ei normirasva rupee. Tää on tällaista tosi nestemaista. Sitten mun itse tekemä Ordinary serumi. Tää on tosi hyvä. Tässä on rasvaa ja vettä. Sitten tää on vaan sekoitettu. Ja tää on tällaista. Mä en tiedä onko Ordinarilla tällaista, mutta tää on tällaista. Valkosta. Eli maitomaista. Tää on 3/5. Mä en nyt jaksa kertoa näitä miinuksia, koska en mä voi. Sitten on Beauty Blenderiin mun ei tarvitse esitellä. Toi on kans hyvä. Sitten tää Jelly Cream. Tää on ollut mulla, onko nyt 0,5 vuotta. Ja tää on tosi riittosaa, kattokaa. Joo. Niin tää. Tämä on hyvä. Toi on 4/5. Tää on ollut ehkä kuukausi. Eli tää. Jos mä editoin, niin mä niinku kirjoitan tähän aina, että mikä se on. Niin tää. Mä käytän tää bronzerina, koska tää on niin tummaa. Mut joo, koska kattokaa kuinka tummaa tää on. Tää on näin tummaa. Niinku tollaista. Sitten tää ihan paska. Ei edes tarvii sanoa 1/5. Rare Beauty. Tää on ollut viime vuoden joulusta. Mulla niinku jouluaatosta, koska mä sain tän silloin joulupukilta. Mun siskolla on tää sama. Tää on sävyssä Happy. Tää on 5/5. Ja tää on tosi riittosaa, niinku, se niinku riittää, jos laittaa niinku ton verran. Tai se niinku tolla. Sori tajustaa nyt mun iskä tekee töitä, jos on mun kotona. Koska katsokaa nyt kun sitä on ton verran, niin. No toi oli kyllä liian vähän. Tai sitten jos oli vaan sitä concealeria, joka peitti. Tai sit sillä jos haluu. Jos tykkää kunnolla blushista. Sillä tykkää blush tan. Niin sitten ton verran.
Mä en tiedä onks blush tän. Tai siis mä kyllä itekin laittaisin tätä tämän verran. Jos niinku silleen blush on. Koska sitä ei melkein näy edes. Tää on silleen liian mun ihon väristä. Mut silleen just. Jos silleen tässä nyt katso, niin ei. Mut silleen. Joo kuitenkin. Mutta tää 5/5. Tää on ollut Kuopion reissusta asti, eli se ei ole niin kauan. 3 tai 4 kuukautta. Tosi hyvä. 87. Täydellinen. Ja tää niinku riittää silleen tolle. Tuossa on se kandelu. Tossa jo. Niin tää on täydellinen. Oli niin hinnat. Tää oli 4,50. Tästä en tiedä koska sain. Tää oli 8,60 Stokkalla. Mut sit mä tein töitä. Tää oli 2,60 ehkä. Tai 3,60. Tää oli 10, koska mä ostin Saalesta. Tää oli 9,60. Ja tää oli 26 € maksoin mun mamille taas. Koska mun äiti osti sen, koska mulla ei ollut rahaa. Sitten tääkin on tosi hyvä. Laivalla maksoi 16 € alessa. Normisti jos on ollut 18. Ja tätäkin niinku riittää tolle. Koska nämä olikin voimakkaimmat niistä. Sitten 5/5. 5/5. Ei kun 1,000,000,5. Sitten mä en muista keille mä oon antanut arvosanat keille. Tää 2,60. Pinkki. Täydellinen. 5/5. Mua väsyttää, mä heräsin 6:50. Sitten tää paras. Silleen, tää niinku näyttää silleen, että on ripsaria tai silleen ei näytä. Mut silleen jos haluu kunnolla niin 2 riittää, mut mä teen yleensä silleen. Tolleen. Tää saattaa tulla vähän liikaa. Jopa. Mutta. Joo, sit mä pyyhin mun sormella aina. Sillä mä en vedä sitä, vaan mä vaan painan sitä tuohon. Joo. Tää on hyvä. Tästä en tiedä, koska sain mun siskolta. Mut meikkä jotain 4 €. Hyvä. 3/5. Tää on sellainen. Ja toi oli Tokmannilta. Sen tiedän, koska olin silloin mukana, mutta en muista, että paljon maksoi, koska en maksanut. Tällainen. Tää on Minnesousta. Tästä tuli monta pakaa. Tästä tuli cleanser tää ja rasva. 3,5/5. Paska 0/5. Ei tarvii sen enempää sanoa.
Ja tää maksoi 5,60. Niinku se koko setti. Lankomen tää. Sai mun mummilta tuliaisiksi, joten en tiedä. Tää on. Tätä riittää tosi vähän. Tätä on niinku. Tää on ton sävyinen. Tää on niinku glitteri. Sitten tää 4,60. Tää on Maybelline sävy. Ei lue, mut muistan. Bronzeri on tullut käytettyä. Concealer kautta highlighter on myös tullut käytetty, mutta hyvin harvoin. Tätäkin käytän hyvin harvoin silleen kisoissa ja tälleen. En muuta. Sitten mulla on täällä vielä tää 26 €. Ihan hyvä. 4,5/5. Nää on parhaat. Mulla oli vielä yksi. Mutta mä annoin sen mun siskolle, kun mä en enää tykännyt siitä. Hupsis, tuli aika juttu. Sitten on enää tää. En jaksa enempää näyttää, koska mulla on niin paljon. Tää 5/5. Best for ever. Niin, tällainen. Bye nyt. Mä en varmaan jaksa editoida tätä.